Ilmoittautuminen Kuopion kansalaisopiston kursseille. Maria haluaa opiskella tanssia ja suomen kieltä. Hän katsoo kursseja Kuopion kansalaisopiston verkkokaupasta. Kursseja varatessaan Maria tarkistaa, että opetuspaikka, hinta ja aikataulu sopivat hänelle, sillä ilmoittautuminen on aina päätös osallistua kurssille. Kursseille voi ilmoittautua netissä, soittamalla asiakaspalveluun tai käymällä Kuopiossa Puistokartanon asiakaspalvelussa. Jos on oikeutettu alennukseen, silloin on oltava yhteydessä asiakaspalveluun. Maria ilmoittautuu netissä, lisää kurssit ostoskoriin ja maksaa kurssimaksut heti verkkopankkitunnuksilla. Kurssin voi maksaa myös laskulla tai työsuhde-edulla. Jos Marian suunnitelmat muuttuvat, kurssin voi perua ilmaiseksi 6 päivää ennen kurssin alkua. Jos hän ei peru ilmoittautumista, hänen on maksettava kurssi. Kurssi pitää maksaa, vaikka ei menisi kurssille. Ilmoittautumisen voi perua netissä tai asiakaspalvelussa. Tule sinäkin mukaan opiskelemaan. Tervetuloa Kuopion kansalaisopistoon!